Morjesta moi ja tervetuloa taas tänne Sanatin kanavalle. Tällä kertaa me katsotaan Born to Race 2. Jos et ole katsonut sitä ensimmäistä osaa, niin katso se ennen tätä kakkosta, koska niin se aukaisee sulle todella paljon tätä leffaa. No, jos nyt kuitenkin oot katsonut sen ykkösen, niin katsotaanpa nyt sitten tätä kakkosta. Eli tämä kakkososa pohjautuu tosi paljon siihen ykkösosan tapahtumiin. Ykkösosan lopussahan tämä päähenkilö voitti sen kiihdyskilpailun, missä oli panoksena tämä koulupaikka sinne kilpailukouluun, autokilpailukouluun, kuljettajakouluun, mitenkä se pitää sanoa. No joka tapauksessa sinne Racing School kilpailukouluun ja ei ollutkaan niin iso tähti siellä, mitä mä kuvittelin, että siellä oli aika paljon kovempia kavereita sitä vastassa sitten ja opettajat oli todella tiukkoja siinä. Et se ei mennyt ihan niin leikiten se homma. Enempää paljastamatta, suosittelen tätäkin leffaa kaikille ja tästä mä en ihan hirveästi halua kertoa, koska tässä ei niin kauheasti tapahdu, mutta kuitenkin on hyvä juoni, on hyvä elokuva. Mutta mä en halua liikaa kertoa, ettei tää mene tää leffa pilalle sitten. Mutta ihan arvoisas mä antaisin tälle ehkä 4/5. Ei ihan yhtä hyvä kuin se ykkösosa, mutta hyvä kuitenkin. Todella hyvä kuitenkin. Mut hei, kurkkaappa tää leffa. Ja voit jättää tuonne kommentteihin vaikka sitten, että mitä tykkäsit tästä. Ja peukkua saa laittaa videolle ja tietenkin olisi mukava, jos laittaisit kanavan tilaukseen ja näkisit sitten muitakin mun videoita. Mut ensi kertaa. Moi! It's fun. It's like watching dogs fighting for scrap.